Nu op med det der. Jeg sælger. Du har også været god for mig. Uutisista hyvää iltaa. Ulkoministeri Anna Lindin murhasta epäilty ruotsalaismies on vangittu. Asiasta päätti Tukholman käräjäoikeus illansuussa. Ruotsissa kunnioitettiin tänään Anna Lindin muistoa tilaisuudessa, johon osallistui 1 000 kutsuvierasta eri puolilta maailmaa. Anna Lindin muistojuhla järjestettiin Tukholman kaupungin talossa. Hyvästit arvostetulle ja rakastetulle poliitikolle jättivät Anna Lindin perheenjäsenet sekä puoluetoverit ja valtiomiehet ja naiset eri maista. Muistojuhlassa kuultiin muun muassa Lindin suosikkilaulajan Eva Dahlgrenin musiikkia. Pääministeri Göran Persson muisteli puheessaan energisen Anna Lindin inhimillistä puolta. Vi har samlats här idag för att dela sorgen. Men framförallt har vi samlats för att dela det ljusa minnet. Anna Lind med jackan fladdrande uppknäppt och ryggsäcken slängd över axeln på väg. Anna Lind haudataan huomenna yksityistilaisuudessa, johon osallistuvat perhe, sukulaiset ja ystävät. Muistojuhlan aikaan Lindin murhan tutkimukset etenivät uuteen vaiheeseen. 35-vuotias murhasta epäilty ruotsalaismies vangittiin Tukholman käräjäoikeuden päätöksellä. Mies vangittiin syytä epäillä perustein, joka on rikosepäilyn alin aste. Sen nojalla miestä voidaan pitää vangittuna viikon ajan, minkä jälkeen hänet on vapautettava, ellei uusia todisteita häntä vastaan löydy. Pidätetty esiintyi käräjäoikeudessa keltainen viltti pään yli vedettynä. Puolustusasianajaja on kertonut hänen voivan psyykkisesti huonosti. Murhasyytöksiä vangittu pitää tuulesta temmattuina. Joo, han tycker naturligtvis att de är fullständigt horribla. Just med tanke på att han har inte med det här att göra. Att han då, trots detta, att han inte har med det att göra, ska sitta frihetsberövad och med fulla restriktioner, isolerad, utsättas för allting runt detta, det finner han horribelt.